Mä muistan aikoinaan, mä olin tuolla Lontoossa käymässä ja puhuttiin maahanmuuttajien kotouttamisesta. Muistan, kun mä kerroin, että miten me aletaan mitata vaikuttavuutta sopimuskaudella. Ja sitten mä muistan, yleisöstä nousi käsi ja kysymys esitettiin, että miten voit mitata maahanmuuttajien hyvinvointia, kun siihen liittyy vähintään 50 eri näkökulmaa. Ja mä vastasin sitten, että totta. Näin varmasti on, että kyse on niin kuin todella monesta erilaisesta asiasta, että puhutaan niin kuin terveydestä ja henkisestä hyvinvoinnista ja aineellisesta hyvinvoinnista ja ties mistä. Mutta vaihtoehtohan ei voi olla se, että jos me ei haluta mitata kaikkia 50 eri näkökulmaa, niin ei sit mitata mitään. Et sen takia musta niin kuin nuorten hyvinvointia ja siihen liittyvien palvelujen vaikuttavuutta pitäisi pystyä mittaamaan edes niiltä osin, kun se on mahdollista. Eli kannattaisi panostaa mittaamaan niitä asioita, joita voidaan mitata. Mutta sitten siinä täytyy ottaa huomioon se, että se mittaustulos ei sitten välttämättä ole se ihan koko totuus, mutta se osatotuuskin on parempi kuin se, että meillä on pelkkä arvaus. Meillä on joku tietty palvelu ja me määritetään se tarve, mikä sille palvelulle on olemassa. Että miksi sitä palvelua ylipäätään tehdään. Ja sitten siitä muodostetaan se vaikuttavuusmittari. Eli katsotaan nyt sitten, että mikä voisi olla semmoinen asia, mitä on mahdollista mitata. No tämän jälkeen, jos me ajatellaan, että se on vaikka uusi palvelu, niin me otetaan sitten tämmöinen verrokkiryhmä, eli me seurataan vaikka niitä nuoria, jotka on vanhojen palvelujen piirissä ja niitä nuoria, jotka on uusien palvelujen piirissä. Ja sitten sen jälkeen, esimerkiksi vuoden palvelujakson jälkeen, niin katsotaan sitten, että minkä tyyppisiä muutoksia niiden nuorten elämässä tässä uudessa palvelussa tapahtui versus siihen vanhaan palveluun. Ja näin me nähdään sitten se, että miten se on vaikuttanut sen nuoren elämään. Et vaikuttavuushan on mun näkökulmasta 4 sanaa. Eli muutos ajassa suhteessa johonkin. Ja välillä tämä unohtuu, koska vaikuttavuus on vähän semmoinen muotitermi, eli se on vähän niin kuin jokaisen yrityksen ja järjestön ja kunnan ja valtion strategiassa, mutta se mitä se aidosti tarkoittaa, niin se tarkoittaa, että on joku muutos, ja se muutos on suhteessa johonkin aiempaan ajalliseen kontekstiin ja johonkin vaihtoehtoiseen kehityskulkuun. Eli silloin tyypillisesti täytyisi olla sitten joku verrokkiryhmä. Eli puhtaimmillaan me tarvitaan sekä historiatietoa että sitten joku verrokkiryhmä, mihin me verrataan sitä palvelujen vaikuttavuutta. No, jos me mietitään vaikka syrjäytymistä, niin siinähän niin kuin yksi keskeinen aspekti on ensinnäkin määrittää se, että mikä se tarve on. Ja se tarve niin kuin jakautuu näinkin kompleksisessa asiassa kuin syrjäytyminen tosi moneen eri osa-alueeseen. Ja yksi voi olla se, että on syrjässä esimerkiksi koulutuksesta. Ja me tiedetään, että ne nuoret, joilla ei ole perusasteen jälkeistä tutkintoa, niin heidän työllistymistodennäköisyys tulevaisuudessa tulee olemaan 10-20% luokkaa. Eli me ihan ensimmäiseksi kartoitettiin sitä, että minkä tyyppisestä niin kun tekijöistä se syrjäytyminen syntyy ja mitä osatekijöitä siellä siis niin kun loppujen lopuksi on, joiden osalta voisi jotain interventioita tehdä. Ja siinä sitten esimerkiksi tämä Noodi-sovellus, mitä rakennettiin, siinä oli se ajatus, että me pystyttäisiin tarjoamaan nuorille paremmat edellytykset tehdä fiksuja valintoja oman uransa suhteen. Ja se vaikuttavuus, mikä sillä potentiaalisesti voisi olla, on tietenkin se, että kun me tiedetään, että jokaisesta keskeyttäneestä, niin puolet keskeyttää siksi, että ne on valinnut väärän alan. Ja jos me saataisiin sitten nuorille parempia edellytyksiä siihen, että ne pystyisi valitsemaan semmoisen alan, joka on aidosti heitä kiinnostava, niin se keskeyttäminen sitten vähenisi. Ja tässä niin sitten se vaikuttavuuden mittaaminen
niin tämän tyyppisessä keississä, missä meillä on vaikka joku digitaalinen sovellus, joka meillä on täällä puhelimessa, tai meillä on joku muu suhteellisen selkeärajainen palvelu, niin silloin se vaikuttavuuden mittaaminen on juuri sitä, että osa nuorista käyttää sitä digitaalista palvelua ja osa ei. Ja sitten sen jälkeen me katsotaan, että mitä näissä kahdessa eri ryhmässä on tapahtunut, että onko tapahtunut muutosta suhteessa siihen verrokkiryhmään ja sitä aikaisempaan historiaan. Kun me mitataan hyvinvointiin liittyviä kysymyksiä, niin ne on merkittävästi kompleksisempia kuin vaikka se, että me mitataan jonkun lääkkeen vaikuttavuutta tai jonkun yksittäisen tuotteen vaikuttavuutta. No sitten kun tullaan tänne nuorten hyvinvointiin, niin siinä on oikeastaan kaksi isoa haastetta. Toinen on se, että hyvinvointi ei ole ollenkaan niin selkeä muutos kuin esimerkiksi joku lääketieteellinen yksittäinen muutos sun arvoissa, mitä saadaan sitten tuolta niin kuin mitattua, vaan se hyvinvointi on niin kuin paljon kompleksisempi asia, missä on hirveän paljon erilaisia näkökulmia. Ja usein ne saattaa olla tämmöisiä niin sanottuja niin kuin pehmeitäkin komponentteja, eli se, että miltä sinusta tuntuu, onko onnellinen olo, miten vuorovaikutussuhteet kehittyy, miten harrastaminen, millaista roolia se näyttelee sun elämässä, kaikkea tätä, sosiaalisia suhteita. Nämä on sen tyyppisiä asioita, mistä ei jää itse asiassa dataa hirveän paljon, eli meillä ei jää jälkeä näistä asioista, jolloin se mittaaminen on huomattavasti vaikeampaa kuin ehkä muilla elämän osa-alueilla. No sit se toinen niin kuin haastava pointti on se, että kun me mietitään nuoriin kohdistuvia palveluja, ne muutokset, josta me ollaan kiinnostuneita, niin nehän syntyy kuitenkin aika hitaasti ne lopputulokset, mitä sieltä saadaan. Jos me tänään tehdään joku fiksu asiaton 15-vuotiaan kanssa tossa ja se saa elämälle uuden suunnan, niin voi olla, että se näkyy meillä 27, sit kun hän on 27-vuotias, niin me nähdään tilastoista, että hänen elämänsä kääntyy oikealle urille. Eli se aikaperspektiivi saattaa näissä nuorten palveluissa olla tosi pitkä verrattuna sitten joihinkin muihin. Et onko meillä vaihtoehtoa, että me ei mitattaisi ennaltaehkäisevää toimintaa? Jos me päädytään siihen, että ennaltaehkäisevän toiminnan mittaaminen on liian vaikeaa, niin mä väitän, että lopulta me tullaan päätyä siihen tilanteeseen, että siihen ennaltaehkäisevään toimintaan ei löydy hirveästi varoja. Valitettavasti vaan näin tulee sitten menemään. Että kyllä meidän täytyy myöntää se, että meidän täytyy jonkin tyyppistä vaikuttavuutta pystyä osoittamaan myös niistä ennaltaehkäisevistä palveluista. Mutta on se selvää, että ennaltaehkäisevien palveluiden mittaaminen on huomattavasti vaikeampaa kuin korjaavien palveluiden mittaaminen, koska se aikaperspektiivi on niin erilainen. Ennaltaehkäisevissä palveluissa niin sen vaikuttavuuden mittaaminen on mahdollista niin, että me määritetään se iso tavoite sinne tulevaisuuteen. Se voi olla vaikka jonkun nuoren osalta se, että he saa perusasteen jälkeen sen tutkinnon. Ja sitten me tiedetään nyt, vaikka menestys peruskoulussa korreloi tämän varsinaisen vaikuttavuustavoitteen kanssa, niin silloin meidän kannattaa tähdätä nimenomaan siihen mittariin ja keskittää nimenomaan siihen mittariin voimavaroja. Eli jos ja kun ennaltaehkäisevässä toiminnassa ne varsinaiset vaikuttavuustavoitteet on vuosien, jopa vuosikymmenten päässä, niin silloin meidän pitää löytää siitä meidän tämänhetkisestä arjesta joitain mittauspisteitä, jotka parhaalla mahdollisella tavalla korreloi sitten sen varsinaisen vaikuttavuustavoitteen kanssa. Tämä edellyttää tietenkin sitä, että me hyödynnetään tutkimusta, me hyödynnetään tilastoja, tehdään aika paljon duunia sen asetelman eteen ennen kuin me lähdetään mittaamaan. Me aika usein kerätään tosi paljon tietoa nuorten hyvinvoinnista. Mä en ole ihan varma, että ollaanko me aina mietitty loppuun asti sitä, että mihin kaikkeen sitä hyödynnetään sitä tietoa.
me kysytään, me tehdään paljon kyselyitä ja me julkistetaan niitä tuloksia, mutta on kysyttävä, että millä tavalla se meidän operatiivisessa arjessa sitten itse asiassa näkyy. Pystytäänkö me sitä hyödyntämään ihan jokaisen hankkeen suunnittelussa tai kehittämisessä. Ja oikeastaan data on aina vaan kaksi puolta. Se on, dataa kannattaa kerätä tasan kahdesta syystä. Ensinnäkin, että pystytään mittaamaan nykyisten palvelujen vaikuttavuutta ja ennen kaikkea nähdään, että miten sitä palvelua voidaan kehittää. Eli tämä palvelumuotoilu ja sitten vaikuttavuus, niin on oikeastaan ne kaksi tasan syytä, miksi sitä tietoa pitäisi kerätä. Me aika usein tupataan ajattelemaan niin kuin julkishallinnossa, jos hieman kärjistä, niin tupataan ajattelemaan, ehkä myös yritysmaailmassa yhtä lailla, niin tupataan ajattelemaan niin, että meillä aikuisilla on tietty virka-aika, tietty aika, milloin me ollaan töissä. Ja siinä aikana me sitten tarjotaan niitä palveluja meidän nuorisolle. Ja sitten meidän täytyy kysyä itseltämme, että ollaanko me muotoiltu se palvelu nyt nuorten ehdoilla vai aikuisten ehdoilla, kun sitä on vain 8-4 saatavilla. Ja data voisi ehkä parhaimmillaan paljastaa sen, että kun nuoret vaikka miettii, että minkä tyyppiseen jatkokoulutukseen he menee, niin he tuppaa käyttämään Googlea 8-10 välillä illalla. Eli se aika, jolloin nuoret etsii tietoa, saattaakin olla täysin poikkeava siitä meidän aikuisten maailmasta. Et jos me tarjotaan 8-4 välillä palvelua sille, että löydä opintopolkusi, niin saattaa sitten olla, että jos se kysyntä on vähän laimeita, niin se johtuu siitä, että nuoret ihan omaehtoisesti etsii sitä tietoa ihan eri aikaa. Ja meidän täytyisi olla kiinnostuneita silloin siitä, että mitkä on ne nuorille tyypilliset ajankohdat toimia, etsiä tietoa, käydä keskusteluja ja muotoilla ne palvelut sen mukaan. On niin kuin hullunkurista ajatella, että me voitaisiin pakottaa ne nuoret meidän niin kuin kehyksiin ja meidän määrittelemiin sääntöihin. Siinä käy niin, että vaikka me kuinka hyviä palveluja mielestämme luomme, niin niitä kukaan käytä. Tehdään vaikuttavuusarvio meidän tämmöisestä neuvonnasta ja nähdään, että huono vaikuttavuus, että ei juuri kysyntää eikä se ole hirveästi vaikuttanut mihinkään. Niin sitten se toinen pointti, mitä se data kertoo meille, on se, että nyt täällä on aika vähän kysyntää, että saattaisi olla parempi vaikuttavuus, jos me siirryttäisiin tämän palvelun paikkaa johonkin toiseen kohtaan, esimerkiksi sinne ilta-aikaan. Ja sillä tavalla se data on aina sitten niin kuin palvelumuotoilua tai vaikuttavuutta. Välillä me tunnutaan ajattelevan niin, että meidän pitäisi tavoittaa nuoria ja nuoret käyttää sovelluksia, tehdään sovellus. Ja sitten lähdetään tekemään sovellusta sovelluksen takia, ei nuorten takia. Ja tyypillisesti me ollaan vuosikausia hankittu niin, että me ollaan määritetty, että me ollaan pidetty palavereja meidän hallinnon sisällä ja määritetty aikuisten kesken, että sen sovelluksen pitää olla tämmöinen ja tämmöinen, tehty pitkiä Excel-listoja ja pitkiä Word-dokumentteja ja sitten lähetetty ne jollekin ATK-firmalle ja sitten ne on rakentanut meille järjestelmiä. No, se tulevaisuus, se aika itse asiassa, miten normaaleja sovelluksia tämmöiltä kaikilta löytyy sieltä kännyköistä, niin siinä ajassa sovellukset syntyy vähän toisella tavalla. Me voitaisiin ihan hyvin nuorisotyössäkin ostaa vaikuttavuutta suoritteiden sijaan. Me voitaisiin jättää määrittelemättä pitkiä Word-dokumentteja siitä, että millainen se sovelluksen pitäisi olla, ja uskoa siihen, että se digitalo, joka sitä lähtee toteuttamaan, niin se kykenee tekemään sitä nuorten lähtökohdista käsin. Ja pelkkää uskonvaraa ei tarvitse jäädä, vaan silloin kun hankitaan vaikuttavuutta, niin se myös tarkoittaa sitä, että me ei makseta sille digitalolle sen sovelluksen tekemisestä, vaan me maksetaan siitä, että se sovellus saa aikaan sen tyyppisiä muutoksia kuin me halutaan. Eli jos nyt ajatellaan vaikka, että me halutaan, että
johonkin tietylle opiskelualalle päätyy 100 oppilasta, niin sen sijaan, että me ostetaan sadoilla tuhansilla joku järjestelmä, jonka me toivotaan saavan tämä aikaan, niin maksetaan mieluummin ne 100 000 siitä, että ne 100 oppilasta on aidosti vaikka hakenut sille tietylle opintoalalle. Että ei makseta enää siitä, että on 10 ihmistä luokkahuoneessa ei välitetä niinkään, että mitä sen luokkahuoneen jälkeen tapahtuu, vaan nimenomaan katsotaan, että oppiiko ne vaikka jonkun uuden kielen siellä ja makseta sen perusteella, että niin moni kuin on oppinut, niin saa sitten tietyn suuruisen palkkion. Ja tämä on hankkimismielessä tosi erityyppinen asetelma. Se asettaa meidät nuorisotyön niin kuin ammattilaiset vähän toisenlaiseen rooliin. Me ei enää olla se, joka määrittelee, millainen sen palvelun pitäisi olla, vaan me ollaan enemmänkin tämmöinen niin kuin omistajataho, joka on kiinnostunut siitä, että mitä niiden nuorten elämässä tapahtuu. Ei meidän tarvitse aidosti nuorisotyön ammattilaisten tietää, että miten se sovelluksen tekniikka nyt itse asiassa toimii tai mitä teknologiaa siellä käytetään. Sillä ei ole mitään tekemistä nuorisotyön arjen kanssa ja me käytetään siihen ihan liikaa aikaa. Se, mikä olisi fiksumpaa, niin on se, että nuorisotyön ammattilaiset keskittyy siihen, että mitä vaikutuksia me niille nuorille itse asiassa halutaan saada aikaiseksi. Epäilemättä sitä vaikuttavuutta nuorten parissa työskentelevät on miettii jo nyt ja ihan varmasti on miettinyt 20 vuotta, 10 vuotta. Tämä tematiikka on sinänsä noussut isompaan rooliin koko ajan, mutta siinä meillä on vielä se askel otettavana, että se myös aidosti näyttelisi isompaa roolia siinä niissä päätöksissä, mitä me tehdään. Et me päätetään, että me ei tarjota palvelua aikuisten aukioloaikoina tai virka-aikoina, vaan tehdään se aidosti nuorten ehdolla ja me uskalletaan hankkia vaikuttavuutta eikä makseta suoritteista. Että ajattelumallin omaksuminen on iso asia ja tärkeä asia ja se pitää varmasti meidän kaikkien ottaa haltuun, mutta se ei tarkoita sitä, että me hylätään kaikki vanha ja siirrytään täysin uuteen, vaan fiksumpi tapa on se, että ensi kerralla kun me hankitaan sovellusta, niin me vähän vähemmän määritellään, että millainen sen pitää olla ja vähän enemmän panostetaan siihen vaikuttavuuteen. On epärealistista ajatella, että me voidaan suoraan hankkia pelkästään vaikuttavuuteen perustuen. Sen sijaan meidän kannattaa palkita meidän yhteistyökumppaneita siitä, että ne A seuraa sitä vaikuttavuutta ja B pystyy näyttämään edes osittain sitä vaikuttavuutta nuorten arkeen. Siellä oli koko Espoon 2002-2016 meidän sosiaali- ja terveysdatat. Sitten massasta kertoo hyvin se, että siellä oli 500 000 solua dataa. Kokeiltiin, että voiko tekoäly ennustaa lastensuojelun asiakkuutta. Jos me pystyttiin yhdistämään niin kuin kaupungin käytännössä yksilökohtaiset datamassat ensimmäistä kertaa niin, että ne oli perheen koko palveluiden käyttö, niin tekoäly tarvitsi vain perheen palveluiden käytöstä 5 vuoden datat, että pystyi ennustamaan lastensuojelun asiakkuuden. Ja sen sijaan, että me käytettäisiin sitä siihen, että me ennustettaisiin yksilön lastensuojelun asiakkuutta, vaan me käännettiin se toistepäin ja katsottiin, että mitkä tekijät oli sellaisia sillä tekoälyllä, mitä se käytti siihen ennustamiseen. Ja sillä olisi 280 tekijää, jotka on ennustavia tekijöitä sille, että lapsi saa lastensuojelun asiakkuuden. Ja me pystytään sen jälkeen niin kuin periaatteessa niitä 280 tekijää katsoa, että missä ennaltaehkäisissä palveluissa ne tekijät nousee esiin, että me pystyttäisiin tunnistamaan jatkossa lastensuojelun asiakkuutta aikaisemmin ja niin, että me pystyttäisiin toimimaan ennaltaehkäisevästi tehokkaammin. Suurimmat toimijathan nyt seuraa, vaikkapa suurimmat televisioyhtiöt, niin ne seuraa, missä asennossa se sun laite on, josta sä kulutat sitä sisältöä. Et ei pelkästään niin kuin mihin kellonaikaansa, vaan ihan myös, että missä asennossa sä teet sitä. Tai vaikkapa Uber-kyydin tilaus hinnoitellaan eri tavalla riippuen siitä, että onko se niin kuin mä tarvin sen kyydin vai onko se vaan ihan tseninä. Voisin ehkä ottaa jonkun kyydin. Eli dataa käytetään niin kuin kaupallisella puolella ihan niin kuin todella pitkälle vietynä. Ja sitten me tämmöiset humanitaariset ja muut toimijat tullaan niin kuin
hyvin pitkälle perässä siinä, mutta mä tiedän että on monia toimijoita, jotka esimerkiksi tietää, että just että mihin kellonaikaan mun yleisö on todennäköisimmin Facebookissa tai Twitterissä. Eli että sä opettelet tuntemaan sen sun kohderyhmän niin hyvin, ja tietysti data on siinä se lähde. Sen datan avulla opit tuntemaan sen kohderyhmän niin hyvin, että sä osaat kertoa niille juuri sillä hetkellä asioita, jolloin niillä on se tarve kuulla jostakin asiasta. Vaikkapa UNICEF kerää lahjoituksia. Me tiedetään, että saadakseen aikaan ihmisessä sen halun lahjoittaa, niin hän on todennäköisesti pitänyt 3 kertaa saada joku kimmoke ryhtyä siihen toimintaan. Ja koko aikaan me lasketaan ja mitataan, kuinka suuria yleisöjä me saavutetaan. Ja hyvin tarkkaan seurataan myös sitä, millä tavalla se yleisö käyttäytyy, että minkälaisen reaktion joku meidän tietty viesti saa aikaiseksi, minkälaista liikkumista vaikka nettisivuilla siitä seuraa. Eli kyllähän se on niin kuin tosi paljon nykyään datalla ohjautuvaa. Että totta kai voi olla, niin kuin, kun miettii viestin sisällön muotoilua, niin siinä voi olla, mitä mä tiedän maailmasta, mitä kokemuksia mulla on karttunut, mikä fiilis mulla on siitä, mikä uppoo. Mutta nykyaikanahan kaikki, jotka toimii modernilla tavalla, niin vaikka ne on miettinyt näitä asioita, sitten ne tekee 3 eri versiota otsikosta, julkaisee kaikki vaihtoehdot, katsoo, mikä lähtee vetämään parhaiten. Eli siinä sitten niinku hienosäätöä vähintäänkin tehdään ihan sen datan avulla. Et mun mielestä kaikkien pitäisi, varsinkin nuorisotyöntekijöiden, mutta ihan ylipäätään kaikkien vanhempien, opettajien, kenen tahansa, ymmärtää se, että se mainos, jonka mä näen, välttämättä kukaan muu ei näe sitä, just sitä samaa mainosta. Tämä on iso muutos, joka on tapahtunut 10 vuoden aikana. Et aiemmin me katsottiin kaikki samoja mainoksia. Nykyään me voidaan katsoa hyvinkin yksilöityjä mainoksia. Et me ollaan joka päivä kaikki ihan mielettömän viestitulvan kohteena. Et mä just kuulin, että Norjassa on laskettu, että se on noin 900 metriä digitaalista sisältöä, mitä sä kiipeät läpi päivittäin. Ja mä luulen, että Suomessa se luku, en ole nähnyt vastaavaa luku Suomen osalta, mutta on varmaan niin kuin samantyyppinen. No suurin osahan siitä menee ihan ohi, koska se on niin valtava määrä, niin sä vaan ohimennen vilkaset jotakin sisältöä, mutta se ei välttämättä jätä mitään kauhean suurta muistijälkeä. Ja tämä, että sitä on niin iso massa, tavallaan tekee sen, että kaikki, jotka haluaa oman viestinsä läpi, joutuu ilmaiseen sen aiempaa järjekkäämmin tai tunteellisemmin tai raflaavammin tai joku keino sulla pitää olla, millä sä erottaudut siitä virrasta.